on kylmä. Ihan oikeesti. Missä on se käsi? Siellä, eli älä potki. Missä toinen käsi? Missä peukalo? Mitä hätä? Onko siellä? Onko huonosti? Tää voi tätä Esaria mukaan, jos mun oli jotain hiuksia. Missä? Joo, se on hyvä idea. Toisen takkuhiukset. Laitoitko sun kaurin sinne? Laitoin. Hyvä. Äitikin laittaa takin päälle. Piipua. Ja pipon, koska siellä on kylmä. Hei, hienosti. Voi kulta. Tippuuko se reppu? Tarvitko sä apua? Reppu tippuu. No niin, kato kun se on mennyt tosta rikki. Oota, äiti pitää korjata se. Äitillekin. Me ollaan ihanoita. Te ootte niin ihania. Huomenna on Lukas synttärit. Siis mä oon ihan sikaherkillä. Mä itken jotenkin nää jalanjäljetkin tässä, miten söpöt nää on. Meillä on tulossa tänään mun kavereita kylään. Mulla on sitten tänään vähän myös hommaa. Pitäisi saada käytyä tuolla keskustassa ostamassa Eeville synttärilahja, koska Eevi täyttää huomenna 4. Musta on niin outoa myöskin, että mä oon ollut äiti 4 vuotta. Musta tuntuu, että mä olisin ihan sitten saman ikäinen kuin silloin, kun tulin äidiksi. Niin jotenkin on ihan sillä, että onks mäkin niinku 4 vuotta vanhempi kuin silloin. Eevi on vaan niin niinku paras. Se on niin hauska tyyppi ja niin sydämellinen ja ajattelevainen ja mä oon vaan siis niin ylpeä, että mä saan olla sen äiti. Se on sitä niin elävästi, kun mä olin just synnyttänyt Eevin ja sitten se oli mun sylissä tässä näin ja sitten mua kärrättiin sieltä niinku synnytyssalista sinne sairaalahotelliin ja kun mä vaan niinku koko sen matkan tuijotin sitä ja se oli niin jotenkin, se on niin jäänyt mun mieleen se hetki. Mä vaan tuijotin sitä ja mietin sille, että kuka sä oot ja millaista meillä tulee ja millainen tyyppi susta kasvaa ja mitä kaikkea me tullaan tekemään ja näin. Niin. Ja tässä taas niinku palaan siihen hetkeen mun mielessäni, koska se on niin jäänyt elävästi mun päähän. Nyt voi naurattaa, kun Eevi on ollut vaikka se on ollut joku kuukauden silleen, että sit kun mä otan 4, niin sä kyllä varmaan itket. Mutta siis on tosi ihana asia, että mä itken tällaisia niinku iloisia asioita. Mun omassa elämässäni on ollut oikeasti niin rankka vaihe, että mä en ole tuntenut periaatteessa mitään tunteita niinku ollenkaan. Siis musta tuntuu niin oudolta, että mä oon täällä. Mä syön mun lempparikeksiä, ihan pirun hyvää suklaakeksiä. Mulla on kamera kaulassa, lapset leikkii tuolla. Voisin vaan niinku otella kuvia täällä ja tehdä sitä, mitä mä rakastan ja ihmisten kanssa, ketä mä rakastan. Ja tällaisissa maisemissa, mitä mä rakastan. Ja mä en tunne mitään. Siis mä en tunne oikeasti yhtään mitään. Se on vaan jotenkin omituista, että miten niin oma mieli voi oikeasti. Että mä en tunne mitään. Mä oon täällä ihan tälleen. Vaikka niinku oikeasti tää olisi ihan mun elämän paras päivä. Että mä saan vaan kamerakaulassa tällaisissa maisemissa kuvata ja syödä suklaakeksiä ja olla lasten kanssa lomalla. Mä en oikeesti tunne mitään. Nyt kun on sitten sopiva lääkitys, niin mä huomaan, että mulla tulee niinku... Mä oon alkanut taas tuntea asioita, niin tää tuntuu tosi hyvältä, että mä niinku itken ja tunnen asioita, koska mä en ole tuntenut mitään niin pitkään aikaa. Mä lähden nyt käymään kävelyllä. Ja siis on aivan ihaninta, kun 2 meidän 3 kummilapsesta asuu meidän kanssa tässä samassa. Mä lähden nyt toisen kummilapsen kanssa vaunuleikkiin. Ostin Arnoldsin noin munkit. Ihan sitten kynttilät. Tulee sepä, koska noi on pinkit noi donitsit ja sitten on vaaleansiniset kynttilät. Sitten ostin tällaista söpöä
paperia ja sitten tällaisen pussukon. Ostin teippiä, tällaiset ilmapallot ja sitten myös vähän sen normi-ilmapalloja. Ja sitten etin lahjat. Ostin sille tällaisen Barbin, koska se on toivonut siis Barbia pitkään. Ja nyt se toivoi sit synttärilahjaksi sitä. Sitten ostin sille tällaisen paidan ja housut. Mä ajattelin, että voisi olla aika kiva niin tämmönen perinne, että sais synttärilahjaksi aina just jonkun asun ja sitten lahjan, koska silleen, että olisi semmoinen mahdollisimman tärkeä päivä siinä päivänä. Ja sit ostin sille myös tähkäpää tämmöteen pannan. Tämmöteen korvissetin, kun Eevillä on reitetty korvat, niin nyt se saa alkaa vaihtaa jo niitä. Me sovittiin, että se on synttäreinen ja se saa alkaa vaihtaa, niin tässä on nytten yksisarviset sateenkaaret ja kukat ja sitten sai vielä tämmöiset pinnit kaupan päälle. Niin, tällaiset. Ja sitten tosiaan ostin nämä. On järjestämässä semmosia talviolympialaisia, kuin siis jouluolympialaisia meillä täällä meidän ystäväpariskunnille. Niin mulla on sinne 10 erilaista lajia. Tää ei ollut siis alkuun mun listalla, mutta nyt kun mä näin tän, niin sit mä olin silleen, että pakko ottaa. Tää maksaa vaan 3,51, niin sit mä otin näitä 2. Mä oon jotenkin niin innoissani, koska nää näyttää niin Eeviltä ja niin jotenkin tätä 4-vuotiaalta lapselta. Ja jotenkin mä oon siis niin söpöö. Jos mä ja Toni erottais, niin mä jättäisin sen todennäköisesti siitä, että se jättää aina pyyhkeet tähän keittiön tuoleille. Ja jos Toni jättäis mut, niin se jättäis mut sen takia, että meidän auto on aina sotkunen mun takia. Mulla nyt menikin sitten vähän nää loppupäivän pläänit uusiksi, koska se mun kaveri ei tullutkaan. Niin sit me oltiin Ellan kanssa vähän pitempään tuolla Ratinassa. Ja nyt mulla on tunti aikaa siivota tää kämppä, koska sit mä haen lapset. Ja sit kun mä haen lapset, niin mähän en pysty oikeesti tekemään enää mitään. Me oltiin Ellan kanssa siellä Ratinassa ja sit mä olin silleen, että mä en oikeesti jaksa enää kiertää, kun me oltiin tuolla K-supermarketissa. Niin sit mä en enää lähtenyt, kun mä mietin siinä, että mitä tarjottavaa mä teen tai niinku laitan. Niin sit mä olin siinä silleen, no ainahan mä voin leipoa. Ja nyt kun mä oon täällä kotona, niin mä mietin, että miksi mä en vaan ostanut sieltä. Miksi mä ajattelin, että ainahan mä voin leipoa, koska en mä ikinä leipo. Nyt me sit leivotaan varmaan lasten kanssa. Jotain. Niin tähän kyllä tarvis lankaa. Silloin kun mä siivoisin tuota huonetta ja mä heittelin sieltä niinku rankalla kädellä vaan kaikkea pois, koska ei ole pitkään aikaan tarvittu tätäkään, niin silloin mä oon heittänyt tyylin sen lankakerän. Ja nyt sitä tarttis. Missä on meidän työkalu, niin löytyi mun tämmönen päivävoide. Mä ajattelin kyllä. Eli se oli oikein päin. Eihän ollut. Miten päin B on? No nyt se on oikein, nyt se tulee oikein päin. Noin. Niin, eli se oli äsken. Eihän ollut. Ei ollut. Oli, koska... Ei ollut. Kato, sä laitoit näin, kato. Mitä? Niin. Mitä? Niin, mutta kun... Niin, no oli sulla äskenkin näin, mutta mäkin laitoin sen. En mäkään, miksi mä laitoin ne tollain. Mitäs päin tää I on? Mikä? Ei mitään. Tepsuttelen niitä. Näitä teippiä, koska sulla kestää niinku yhdessä teipissä sen aikaa, mitä mulla kestää niin. Tai siis mulla kestää sen aikaa. Ei kukaan mitään. Mulla kestää 2 teipissä se aika, mitä sulla kestää yhdessä. Niin kestää. Niin, jos tehdään silloin, että mä kiepsuttelen näitä. Joo, onneksi tosiaan Eevi opettaa, että 4, niin hän jos lukee. Tai päivä, että tosta puuttuu T.
Mä oon jotenkin niin iloinen, koska musta tuntuu, että jotenkin meidän arki lähtee rullaan lasten kanssa. Mut silleen, siis huomaa vaan ihan selkeän eron siinä, että kun on saanut itse omaa hermostoa rauhoitettua, niin se vaikuttaa ihan hirveästi myös lapsiin. Niin kuin just aamut tuntuu, no ei nyt silleen sikahelpoilta, mutta silleen, että kaikilla jää hyvä mieli ja niin kuin oikeasti silleen, en mä tiedä, siis on jotenkin tosi niin kuin paljon helpompaa yleisesti kaikki. Omaa vaan oikeasti, että miten niin kuin tärkeetä se oma mielen hyvinvointi on ja mitenkä se vaikuttaa ihan oikeasti ihan kaikkeen. Musta myös tuntuu, että niinku meillä on arki silleen lähtenyt rulla paremmin, koska mä oon tehnyt hirveästi kaikkia kalentereita lapsille. Sellaisia hahmottamiskalentereita. Eevilläkin on käytössä aamu- ja iltatoimikalenterit. Sitten sillä on myös semmonen leikkikalenteri, että aina kun se valitsee jonkun leikin, mitä se leikkii, niin se laittaa sen niinku leikin siihen kalenteriin. Ja sitten kun se on valmis sen leikin kanssa, niin sitten se laittaa siihen semmoinen valmismerkin. Se on myös vaikuttanut ihan hirveästi silleen, että se leikki on jotenkin semmoista paljon johdonmukaisempaa. Eikä sillä, että leikitään niinku 2 minuuttia yhtä leikkiä ja sen jälkeen vaihdetaan kuin joku pyörämyrsky toiseen leikkiin. Ja sitten täällä on vaan semmoinen kauhea sotku. Ja kyllähän se sotku vaikuttaa, koska se vaikuttaa itteenikin niin paljon, niin sitten voi vaan kuvitella, että miten paljon vaikuttaa myös lapsiin, että on semmoinen ympäristö, että kaikki lelut on vaan niinku sekaisin ja tälleen. Niin se on ollut myös yksi, mikä on vaikuttanut selkeästi positiivisesti meidän arjessa. Mä tein eilen illalla itselleni sukkakiharat ja mun tukka oli vielä pikkusen liian kostee. Nyt nää on ihan tämmöset. Mä en oikein nyt tykkään näistä, koska näistä huomaa niinku sen, että on ollut niinku sukalla kiinni. Nyt mä syön ja sit mä lähden itse töihin. Siis ei saakeli voi olla ihminen kyllä sitten niinku tyhmä. Meillä on tämmönen yhteiskäyttöauto, niinku meillä sisaruksilla. Ja hei, mä oon nyt menossa töihin, mutta mä vien tän auton Ellalle. Tai että Ella tulee niinku heittää mut töihin. Ja Ella tuli eilen heittää mut töihin sillain, että se tuli hakemaan mut ja sit mä menin autolla töihin ja mä vein Ellan samalla kotiin. Ja sit mä jotenkin ajattelin, että kun Ella oli eilen hakemassa mua, niin se istui niinku tässä pelkääjän paikalla, koska sitten mä otin auton, niin et sitten ei tarvitse vaihtaa mitään. Niin, ja nyt kun me tehdään tänään niin sama mut toisinpäin, niin mä menin tässä meidän pihassa istua tuohon pelkääjän paikalle tälleen, että sä toisit, eikö niin? Kyllä mun pitää ajaa tää auto tonne Ellalle. Onko mulla mitään hipoa tai hanskaa täällä? On super kylmä täällä. Mä rakastan Suomen talvea, niinku niitä talvipäiviä, mut en tämmöstä. Tää ei oo kiva oikeesti. Oh. Mä menen nyt hakee avaimet Ellalta autoon, että mä pääsen sillä kotiin ja sit mä voin käyttää sitä. Mä käydään hakemaan lasten kanssa Eivin huomisille lastenkutsuille vähän jutskuja. Siis tuolloin kun Ella heitti mut töihin, niin me käytiin salessa. Ja Ella osti näin ja nyt oli täällä tää paketti ja monella mutta se olikin tyhjä. Nyt hakemaan lapset päiväkodista. Perjantait on aina niin kuin ihania päiviä hakea lapset päiväkodista, koska ne on niin innoissaan viikonlopusta. Mut sitten varsinkin Lukaksella iskee aina semmonen jäätävä väsy kuluneesta viikosta. Mut sit se on niin ihana, kun Lukas on oikeastaan niin hellyyden kipeä. Haluais vaan siis maata mun vieressä. Ja sitten aina varsinkin perjantaisin, kun se on väsynyt, niin se haluaa, että me maataan yhdessä meidän sohvalla sillä että meillä on meidän semmonen peitto ja sitten meillä on molemmilla päät tyynyssä siinä ja sitten vaan tuijotellaan toisiamme, sitten silittää mua ja mä silitän sitä. Välillä mulla tulee jo nyt itku niissä hetkissä, koska mä oon sillä, että mä niin tiedän, että mä tuun tätä ikävöimään joskus niin paljon. Jeppu tulee tänne. Oliko sulla kiva päivä? Ei. Hei Päivi. Äitin oma tuttiluulla. Heppu. Äitin oma. Lähdetään mekin. Minne? Sinne mammalle. Ei, mä tarvin autoa vai? Autolla on menty autosta pois. Missähän ne on? Katsopa, ettei ne ole siellä mun takin taskussa. Olis ne siellä? Hei Lukas.
Kiitos, heippa! Heippa! Mamalle. Mä vein lapset äitille hoitoon ja nyt mä menen hakemaan Ellan ja me mennään käymään Peten koiratarvikkeessa. Ja sit mä ajattelin, että samalla reissulla kun ollaan siellä, niin sit mä käyn ostaa Eeville noin kaikki synttärijutut huomista varten. Täällä ei ole ollenkaan tässä miniversioa. Mä käytin äsken normaalissa. Ja sit mä ostin sieltä semmosia pompuloita, koska meillä on tosiaan ongintaa. Niin sinne pussukkaan. Nyt täällä K-City Marketissa olisi ollut paljon sepömpiä ponnareita. Niin nyt mä mietin, että jos mä ostasin tästä ehkä toiset. Ja pitäisin noi ponnarit Eevillä. Ja sitten mä ostin sieltä myös sellaiset karkkikaulakorut jokaiseen pussukkaan. Mä halusin sinne jotakin niinku semmoista ei-syötävää asiaa. Ja mä mietin, että kun tässä on tämmönen tarrakorvissetti, että jos ostais tän ja sitten tästä jokaisesta leikkais jokaisen pussukkaan yhdet korvikset, niin se voisi olla aika kiva. Niistä niitä samoin on niitä. Tällainen, toinen, ja vielä toinen. Joo. Pikkuvauva. Sitten jutellaan vielä hetki. Huomenta. Kiitos. Arjen pieni pelastaja on tää, että asuu kaverit naapurissa. Toinen Arjen. Tämä on vielä yksi sellainen. Timantti. Väliät. Tein nyt tulostamassa tuolla äitillä noita kaikkia värityskuvia tuonne synttäreille. Sitten myöskin tulostin jokaiselle sinne ongintapusseihin tämmötteet pienet värityskuvat sit vielä kotiin. Eevi juoksi vielä tonne antaa äitille halin ja pusun ja kertoo, että hän rakastaa äitiä. Se lähettää lentosukkuja tuolla, kun se kävelee. On niin suloinen. Mitä? Tikkarin. Tikkarin? Miksi? No koska mamma antoi. Koska mamma antoi luvan. Ai kun sä kävit antaa sille pusun ja hallin, niin se antoi sulle tikkari. Koska se antoi luvan. Onneksi ei tänään syödä yhtään herkkuja, niin hyvä aloittaa jo nyt. Niin, otas mä mietin, että otetaanko me vielä yksi paketti pullaa. Se on mitä kokkosori. Kato, avaan niistä yksi pinni. Tää on vielä tosta muutama pompula. Minkki. Mitäs sä siihen kiipesit? Oho! Mun kasvaa hoksannut tänne, että se voi kiivetä näitä vessan laukkuun. Poikki. Mä niin tiedän, että Eevi tulee tuolta kohta, että mihin sä menit? Ihan uskomatonta, että se siis äskenkin kuorsas mun kainalossa. Kun mä hiippailen siitä hieman ovella, niin se on tälleen. Äiti, mihin sä menet? Sitten mä olin silleen, äiti käy vähän juomassa ja vessassa. Ja mä vaan niinku toivon, että se nukahtaisi nyt tonne. Toi oli siis ihan tosi iso rutistus, noi synttärit. Mä siis rakastan järjestää ja miettiä kaikkea tuollaista niinku yleisesti synttäreitä ja kaikkea. Mut nyt kun omat voimavarat ei oo kuitenkaan ihan omalla tasollansa, niin noi Eevin synttärit ja kaikki tähän liittyvä on ollut niin iso rutistus. Ja siis mä oon ihan näin. Huomenna on sunnuntai, mä oon lasten kanssa yksin. Ja mun pitäisi hakea huomenna joulukuusi. Maanantaina vaihtuu joulukuu ja mä teen noille tänäkin vuonna sen Elf on the Shelf tonttuhöskän. Musta tuntuu, että mä en saa niinku yhtään levättyä.
jotenkin, että mun pitää alkaa sit niinku huomenna väsää täällä sitä kuusta ja tonttua ja kaikkea. Mä ajattelen siis, että huomenna illalla mä laitan sen kuusen ja sitten sen tontun sinne kuuseen. Et sitten maanantaina kun lapset herää, niin sitten tonttu on tuonut kuusen meille. Siitä nyt sit huomenna lähden tekemään. Mä en saa niin oikeasti levättyä missään vaiheessa, kun pitää tehdä lapsille lapsuutta. Mikä on siis ihanaa, mutta on paljon hommaa. Tää tuntuu silleen hassulta kiittää. Tai ei nyt hassulta kiittää, että tai silleen, mä nyt senkata. Siis tuntuu hassulta lopettaa tää video, että kiitos kun katsoit videon. Koska totta kai kiitos kun katsoit. Mutta ihan sillain itselleni mä näitä teen. Että mä en periaatteessa odota, että kukaan muu näitä kattoo. Mutta kiitos jos katsoit. Nyt mä menen peseen meikit, käyn kanssa saunassa ja syön noita kakkuja, jotka unohdin laittaa tarjolle tuolla synttäreillä. Meillä on siis jääkaapissa nyt 2 ylimääräistä muuta kakkua. Ups. Heippa!